Tervetuloa Expressin kokkiohjelmaan. Tänään teemme tässä jaksossa tällaista strösselikaakaota. Ja siihen tarvitaan strösseleitä, tällaisia kaakaoströsseleitä, iso lasi, kaakaojauhoja ja maito ja lusikka. Eka vaihe on se, että laitetaan kaakaojauhot tänne lasiin. 2,5 lusikallista riittää. Sitten maidot. Pistetään vielä vasta. Sitten sekoitetaan. Sitten laitetaan mikroon se. Noin ehkä 50 sekuntia. Ja sitten odotan. Ja sitten se on ollut mikrossa. Sitten siitä tulee nämä strösselit tänne. Oho, sitten kyllä. No. Yes. Ei oo niin väliä, että paljonko sinne laittaa sitä strösseliä, ettei oo silleen väliä. Sitten vähän sekoitetaan uudelleen ja otetaan niitä strösseleitä on siellä pohjalla. Ja sitten koitetaan. Nämä strösselit tuo sen kaakaoon sitä enemmän sitä makua. Ihan hyvää. Tässä oli Expressin kokkinurkka tai kokkituokio tällä kertaa. Ei muuta kuin heipä hei!